Mikke Louhela, Juuso Hämäläinen. Tervetuloa takaisin Interin molemmille. Te olette molemmat Interin kasvattaja, mutta olleet pois seurasta nyt viime ajat. Niin aloitetaan Mikke ensin sinusta. Miltä tuntuu palata Interiin? Tosi mukavaa. Ja mä pelasinkin tuossa viime kauden tuossa Kaapossa, että nyt on tosi kiva taas päästä takaisin tänne Interiin. Mä oon ehkä kuukauden mä olin tuossa kauden jälkeen treenailemassa. Siellä oli hyvä meininki. Oli hyvin porukkaa treeneissä, vedettiin hyvin treeniä. Tosi kiva on päästä taas takaisin tänne. Uusi päävalmentaja Jose Ribeiro kehui kovasti nimenomaan sinua näissä harjoituksissa. Kerro nyt, mitä sä siellä teit? Vedettiin vaan hyvällä meiningillä. Annettiin vaan kaikki mitä pystyi. Siinä sitten onkin. Näytetään se mitä osataan. Niin. Miten Juuso, sulla 3 vuotta Ropsissa tässä välissä ja palaat takaisin Interiin, niin millä ajatuksilla? No kyllä tulla kotiin. Että kyllä se ajatus oli koko ajan, että jossain vaiheessa tulee sitten, että oliko se nyt vai olisiko tullut myöhemmin, mutta joka tapauksessa oli ajatuksena, että kyllä mä vielä Interin tuun takaisin, kun lähdin. Että hyvillä fiiliksillä. Odotan tulevaa kautta. Miten Rops-vuodet, millaisia vuosia ne on sulle ollut? No mä sanon, että on varmasti kehittynyt paljon pelaajana ja ihmisenä, että saa paremman Juuso Hämäläisen nyt, mitä oli silloin. Kerro vähän tarkemmin, millaista on ollut asua ja pelata Rovaniemen. No se on hyvin erilainen kulttuuri myös, että Etelä-Suomi ja Pohjois, että ilmasto ja kaikki. Että kyllä mä ihan tykkäsin olla, mutta kyllä tää on kumminkin se koti. Miten Mikke, sä pelasit viime kauden Kaapossa, pelasit sitä ennen junnuputken loppuun asti Interissä, kävi Kaapossa kääntymässä. Millainen kausi teillä oli Kaapon kanssa? Meillä oli hyvä kausi Kaapon kanssa, että me oltiin tosiaan neljänsiä tuossa kakkosessa ja pelattiin siellä ihan hyvä kausi, meillä oli hyvä joukko ja oli tosiaan hyvä kausi, mutta nyt on taas kiva olla täällä. Pääsee näyttää sitten, että jos saa se mahdollisuus, niin sitten pitää vaan niin kuin näyttää. Miten Interillä on tällä hetkellä joukkueherättelusta taukoa? Minkälaista on tällä hetkellä jalkapalloilijan arkko ja joukkueherättelu? Kyllä se vähän on muuttunut. Se on niin kuin itsenäistä harjoittelua ja meillä on oma ohjelma, että mitä tehdään, että mennään sitten sen mukaan. Ja sillä vedetään tuohon tammikuun asti, että sitten alkaa taas yhtenäiset treenit. Miten Juuso? No mulla on tuossa fysiikkavalmennusta tuossa noin SSL. Turussa siinä on muitakin futareita ja niiden kanssa treenataan sitten 5 kertaa viikkoa aina aamuisin. Ja sitten on näitä vanhoja, kyllähän täällä riittää futareita, että Koposen ja sitten Kaani ja ketä sitten onkaan aina vapaalla, niin mennään aina potkimaan ja kuntapuolta, että kovaa treenata. Miten Interissä on nyt valmennus vaihtunut? Millaisilla odotuksilla, Mikke, sä lähdet nyt tulevaan kauteen uuden valmentaja Jose Riveron alaisuudessa? Tosi odottavissa. Vaikuttaa tosi fiksulta kaverilta ja tosi tietävältä, että tietää todellakin minkälaista pelityyppiä tai pelimuotoa, millä me sitten pelataankin. Et ei ole kuitenkaan puhuttu siitä vielä mitään sen enempää, mutta tosi sellaiset tietäväiset kaverit vaikuttaa. Tosi odottavaisin mieli oota seuraavaa ja tulevaa kautta. Mites Juuso? No odotan tosi paljon, että monet kaikki pelaajat, ketä on sen treenissä ollut mukana tai muuta, niin on aina kehunut sitä, että valmentajana, ketä sitten on ollut näitä geneleitä ja muita, ketkä on treenannut klubin mukana. Veikkaan, että on aika samanlainen pelityyli kuin tuossa Ropsissa oli nyt viime kaudella, että uskon, että sopii mulle hyvin. Hyvä. Kiitos teille ja hyvää joulun odotusta. Kiitos samoin. Kiitos.